tekniikan kehittyminen oli ihan mullistavaa tässä oikeastaan teollisen vallankumouksen aikana. Sehän mahdollisti tämän työn irrottamisen kokonaan tästä päivänvalon syklistä. Ja paluu tähän vanhaan aikaan ei tietenkään ole enää mahdollista, vaikka pienenä nousevana trendinä on myös tämmöinen pimeyden suunnittelu tietyssä osassa kaupunkia, mutta se nyt on asia erikseen kuitenkin. Mutta se, mitä me voidaan tehdä nyt, tänään ja tulevaisuudessa, me voidaan tehdä huomattavasti kestävämmin. Näillä valospektreillä on oikeasti väliä. Riippuu hyvin paljon siitä käyttötarkoituksesta. Me tarvitaan erilaisia spektrejä sisällä näkemiseen, ulkona näkemiseen, tunnelman luomiseen, viihtymiseen. Me voidaan kasvattaa erilaisia kasveja ja jokaiselle kasville voi olla ihan omanlaisensa spektri. Me voidaan puhdistaa, desinfioida tiloja valolla. Ja kaikille näille meillä on oma spektri. Ei ole mitenkään tarkoituksenmukaista, että me käytettäisiin laajaa spektriä, jos me tarvitaan vain muutama aallonpituus sieltä täältä. Tämä tarkoittaa sitä, että me tehdään hyvinkin energiatehokkaita valaisimia. Oikea valo aina siellä oikeassa paikassa. Ja mihin me oikeastaan edes tarvitaan sitä kaupunkivalaistusta? Tarvitaanko me sitä? No, se on oikeasti tehty meille ihmisille. Ei pelkästään, että se olisi meille mukavaa, mutta se on myös turvallista. Ja tämmöinen luonnon monimuotoisuuden säilyttäminen, niin sehän on ihan välttämätöntä kestävän ja elinkelpoisen ympäristön ja ihmisten hyvinvoinnin kannalta. Me pystytään keinovalaistusta myöskin sekin optimoimaan niin, että me otetaan luontoarvot huomioon. Kaikki on mahdollista. Meillä on esimerkiksi vaikka sukupuuttoon kuolevia lepakoita, niin me voidaan myös heidänkin elinolot ottaa huomioon siinä. Ja tästä sitten aasinsiltana näihin spektreihin. Signifylla, tai sanotaan nyt näin, että Signifylla meillä on jo pitkään tietysti erilaisia spektrejä räätälöityjä eri kohteisiin tehty, ja jotta me voitaisiin edes vähän ymmärtää niitä paremmin, niin me tehtiin tutkimus. Eli Signify teetti itse tutkimuksen siitä omista spektreistä, ja se koski liikenneturvallisuutta, sosiaalista turvallisuutta ja myöskin semmoista kokemuksellisuutta. Me katsottiin siinä meidän eniten käytettyjä tavanomaisia spektrejä, tie-, katuvalaistukseen ja puistovalaistukseen, ja sitten me otettiin myös mukaan meidän erikoispektrejä, mä puhun niistä kohta. No, tutkimuksessa kävi ilmi, että liikenneturvallisuuden kannalta, mitä kylmempiä värilämpötiloja meillä on, niin sitä nopeammin, tai sanotaan, että reaktioajat nopeni huomattavasti. Me havaittiin esteitä myöskin paremmin. No, sosiaalisen turvallisuuden kannalta oli sama juttu. Me koetaan olomme turvalliseksi, kun meillä on vähän neutraalimpaa valoa, valkoista valoa käytössä. No, miten tämä kokemuksellisuus? Tunnelma. No, kaikki teistä tietää, ainakin jotkut romantikot siinä, että ei tunnelmallisuutta ei voida saada aikaan sillä, että tämmöiset valot vaan himmennetään. Kyllä siinä tarvii olla hyvin lämmintä värilämpötilaa. Tunnet olosi oikein hehkuvaksi siinä. Tässä oli toinenkin semmoinen yllättävä asia, että myöskin koettiin vähän kiusahäikäisyä semmoisessa erittäin lämpimässä värilämpötilassa. No, minkä värinen se kaupunki on tulevaisuudessa? Tämä on tuskallisen hitaasti nämä asiat muuttuu ulkovalaistuksessa. Sisävalaistus tuntuu, että homma toimii nopeasti. Täällä 20 vuotta menee tuosta noin vaan. Mutta minä toivon ainakin henkilökohtaisesti, että se väri on dynaaminen. Otetaan se, mitä jo sisävalaistuksessa käytetään. Otetaan huomioon eri vuorokauden ajat siellä. Otetaan se ulos kanssa. Meillä voi olla kiireisinä aikoina, milloin me tarvitaan sitä liikenneturvallisuutta ja sosiaalista turvallisuutta, niin siihen eri värilämpötilaa. Sitten katsotaan, miten ne liikennevirrat alkaa hiipumaan sitten yötä kohden. Voidaan taas vaihtaa. Se muuten tuo sille kaupungillekin ihan erilaisen mielenkiinnon. Ihmiset haluaa tulla kokea eri vuorokauden aikoina tämän kaupungin, koska siellä on tämmöisiä asioita. Jos joku on aina tylsän valkoinen,
4000 kelviniä, niin se on ihan sama milloin mä sinne menen. Mä voin käydä siellä kerran vuodessa. Se ei ole mitään muuta. Mutta kuten huomaatte, tästä esityksestä on jätetty kaiken maailman show ja tapahtumavalaistus ja muu tämmöinen julkisivun valaistus ja muu on jätetty kokonaan pois. Me pureudun tähän tievalaistukseen. No, tekniikka meillä on jo olemassa. Eli Signifylläkin on tämmöinen monikanavajärjestelmä olemassa. Me saadaan valaisimeen erilaisia värilämpötiloja, erilaisia optiikoita, jos me halutaan tiettyä asiaa korostaa eri vuorokauden. Sekin on mahdollista. Nyt on kyse oikeastaan enää tahtotilasta. Aletaan suunnittelemaan jo tänään, että meillä on tulevaisuus siinä sitten